Miksi se ei vaan lähde? Onko sinun vaikea ymmärtää, miksi ystäväsi tai tuttavasi ei lähde satuttavasta parisuhteesta, jossa on lähisuhdeväkivaltaa ja tai narsistisia piirteitä? Oletko itse miettinyt syitä sille, miksi lähteminen omasta toksisesta parisuhteesta on niin vaikeaa? Tässä muutamia melko yleisiä syitä, jotka vaikeuttavat väkivaltaisista ja narsistisista suhteista irtaantumista ja jotka voivat tuoda ymmärrystä ja helpottaa pohdintaasi. Koska asiat eivät ole koko ajan huonosti, eikä väkivalta ja tai narsistinen kohtelu ole jatkuvasti läsnä. Paremmat ja helpommat ajat saavat kyseenalaistamaan omaa totuutta ja usein myös vähättelemään sekä lakaisemaan maton alle kaikkia aiemmin esiintyneitä ongelmia. Helpompina aikoina elämä voi vaikuttaa ja ollakin ihan tasapainoista, tavallista ja hyvää arkea, kunnes ilmapiiri jälleen kiristyy ja kärjistyy lopulta konfliktiin, riitaan tai väkivaltatilanteeseen. Koska häntä syytetään taitavasti kaikesta, eli manipuloidaan, ja hän yrittää itse muuttua. Väkivaltainen ja tai narsistinen ihminen tavallisesti manipuloi kumppaniaan uskomaan, että tapahtuneet ovat olleet kumppanin syy tai että hän on liian herkkänahkainen ja vain liioittelee tapahtuneita. Koska hän on menettänyt kaikki voimansa suhteeseen. Väkivalta ja narsistinen kaltoinkohtelu on voinut viedä kaiken energian sekä laskea itsetuntoa. Paremmat ajat voivat tuntua korostuneen helpottavalta ja nostaa esiin epärealistisen, mutta ymmärrettävän toivon siitä, että kaikki on nyt hyvin ja asiat kyllä muuttuvat normaaleiksi. Koska häntä pelotellaan, uhkaillaan ja kiristetään. Väkivaltainen ja tai narsistinen kumppani toistaa usein tekevänsä toisen elämästä helvettiä, jos hänet jätetään, ja hän uhkailee usein myös vakavalla fyysisellä väkivallalla. Uhkailu kohdistuu monesti myös perheen lapsiin, niin että hän esimerkiksi vannoo vievänsä yhteiset lapset tai estää toista tapaamasta lapsia. Nämä esimerkit ovat vain jäävuoren huippu. Koska häntä uhkaillaan itsemurhalla, jos hän lähtee? Itsemurhalla uhkailu on henkistä väkivaltaa ja valitettavan yleinen keino pyrkiä saamaan toista jäämään väkivaltaiseen ja tai narsistiseen suhteeseen. Koska suhteessa on ollut myös paljon aitoa rakkautta ja välittämistä, voi itsemurhalla uhkailu saada aikaan sen, että huonoon suhteeseen jäädään. Jos sinua uhkaillaan itsemurhalla, oikea tapa suhtautua siihen on todeta rauhallisesti, että et koskaan toivo sitä, ja seuraavaksi soittaa yleiseen hätänumeroon 112 ja kertoa tilanne. Tämä voi olla hyvä tehdä niin, ettei itsemurhalla uhkaileva kuule puhelua, jotta hän ei provosoidu lisää. Narsistisista ja tai väkivaltaa sisältävistä suhteista on vaikea lähteä myös siksi, koska hän ei uskalla jättää lapsia. Lasten jättäminen keskenään väkivaltaisen ja tai narsistisen vanhemman kanssa on ymmärrettävästi pelottava ja jopa mahdottomalta tuntuva ajatus. Monesti oma hyvinvointi uhrataan ja hyvin vaikeitakin parisuhteita jatketaan pelkästään sen vuoksi, että lasten turvallisuus saadaan taattua. Koska ulkopuoliset eivät välttämättä näe tai usko, mitä parisuhteessa ja perheessä oikeasti tapahtuu. Väkivaltainen ja tai narsistinen ihminen voi vaikuttaa ulospäin hyvinkin ystävälliseltä ja hyvältä kumppanilta sekä vanhemmalta. Väkivalta ja narsismi eivät välttämättä näyttäydy perheen ulkopuolisille ollenkaan sellaisena, mitä perheen sisällä todellisuudessa tapahtuu. Narsistisista ja tai lähisuhdeväkivaltaa sisältävistä suhteista on vaikea lähteä, muun muassa myös siksi, koska hän pelkää jäädä yksin. Väkivaltaiset ja narsistiset suhteet murtavat itsetuntoa ja itseluottamusta, jonka myötä luottamus kykyyn olla yksin sekä omaan pärjäämiseen suhteen jälkeen heikentyy. Yksinjäämisen pelko on yksi tavallisimmista ja yleisimmistä peloista, joita me ihmiset pelkäämme, ja se korostuu toksisten suhteiden myötä. Koska hän uskoo, että hyvä palaa vielä.
Tutkimusten mukaan väkivaltaa sisältävistä suhteista yritetään lähteä noin 7 kertaa, ennen kuin lopulta onnistutaan. Erityisesti narsistinen persoona voi olla hyvin vakuuttava, lupaillessaan muuttuvansa. Ja onhan hänen kumppani saanut kokea, varsinkin suhteen alkuaikoina, kaikkea muuta kuin kaltoinkohtelua. Alkuaikojen hyvien hetkien paluun toivominen onkin inhimillistä ja ymmärrettävää. Kiitos, kun katsoit. Seuraavalla videolla saat tietoa siitä, kuinka tällaisissa tilanteissa kannattaa toimia. Miten puuttua, jos näkee läheisen olevan väkivaltaisessa ja tai narsistisessa suhteessa, ja mitä voi itse tehdä, jos on tällaisessa suhteessa ja haluaa päästä siitä pois.